Tässä herätään aamuauringon valaisemaan Picos de Europa -vuoristoon Espanjassa. Oltiin reissussa 34 päivää ja ajettiin reilu 11 000 kilometriä Portugaliin asti. Majoituskuluihin meni niinkin paljon kuin 72 €. Kaikki yöt autossa. Tästä reissusta ei edes pitänyt tehdä videota, joten raavin jotain pientä kertomusta kasaan vähistä matskuista. Uutta tällä kertaa oli myös juoksevalla vedellä ja induktiotasolla varustettu keittiö. Se oli kyllä ihan hitti. Laivamatkaa Vuosaaresta Muugaan ei oltu hinnalla pilattu. Eckerölain rahtilaiva 60 € ja vielä aiemmin perillä kuin Tallinkilla. Puolas ihmeteltiin Kaliningradin ja Liettuan rajaa. Viimonkin mielestä tää oli kivempi kohde. Siistit entiset rautatiesillat. Puolasta löytyy paljon toisen maailmansodan säilyneitä kohteita ja yövyttiinkin Mamerkissa bunkkerien vieressä ja niitä oli jännä käydä koluamassa. Hitlerin päämajassa Sudenpesässä riitti myös nähtävää. Räjäytysten jäljiltä monta metriä paksu betonikattokin oli hypännyt kyljelleen. Sudenpesä on myös kuuluisa Hitlerin salamurhayrityksestä salkkupommilla. Sähkön hinta oli meidän reissussa sama kuin viime vuonna. Tosin yhden maan pikalatausähkö 17,5 senttiä kilowattitunti yllätti ja yöllä olisi ollut vielä 5 senttiä halvempaa. Yhdellä suurimmista Alfred Nobelin räjähdetehtaista, jotka levittäytyvät aikanaan 23 neliökilometrin alueelle, käytiin maksullinen omatoiminen kierros osin kunnostetuissa tiloissa. Mutta ehdottomasti siisteintä oli virallisen kierroksen jälkeen metsästä löytyneet hylätyt luonnonvaltaamat rakennukset ja niiden pitkät maanalaiset käytävät. Jälkikäteen katsoin opastekarttaa, jossa oli huutomerkki ja teksti Danger to Life. Ai kato, tuollahan mä just olin. Puolan seikkailujen jäljiltä löysin mun jalasta 4 punkkia ja sängystä vielä 2 lisää. Puolassa yövyttiin 4 yötä ja paluumatkalla 2 lisää. Saksassa valikoitiin autobaanan sijaan vähän kivempiä ajopätkiä. Tässä Hartzin kansallispuiston hienoja teitä ja yövyttiin myös täällä. Goslar on hyvin säilynyt pikkukaupunki ja on myös Unescon maailmanperintölistalla. Täällä ihmeteltiin 500-vuotiaita hienoja ristikkotaloja vanhan kaupungin kapeilla kujilla. Hieno paikka. Saksassa oltiin yhteensä 2 yötä ja Belgiassa 1. Belgiasta löytyvät 1100-luvun luostarikirkkoalueen rauniot olivat melkoinen helmi ja yllätys. Varmaan hienoimmat ja tunnelmallisimmat rauniot, missä on käynyt, ja ei ollut mitään estoja, että tänne ei saa mennä. Alueen ihmettelyyn vierähti lopulta 3 tuntia. Upeiden raunioiden lisäksi oli maanalaisia tiloja, puutarhaa, vuohia ja koiratkin olivat tervetulleita. Täältä tuli otettua paljon kuvia. Ehdottomasti kannattaa käydä, jos täällä päin liikkuu. Ranskassa käytiin Naorsin maanalaisessa kaupungissa, jonka kaivamisen aloittivat jo antiikin roomalaiset ja jossa viikingitkin olivat asuneet. Luolat löydettiin uudelleen 1800-luvun lopulla ja olivat jo silloin turistikohde.
Sotilaat ovat hyödyntäneet luolia niin ensimmäisessä kuin toisessakin maailmansodassa ja luolissa onkin sotilaiden kaiverruksia ja nimiä seinissä. Etretatissa Ranskassa oli hienot maisemat ja rantakalliot. Ajeltiin pikkuteitä ja vältettiin maksulliset tylsät motarit ja muistettiin taas, että Ranska on luvattu liikenneympyröiden maa. Käytiin myös tsekkaamassa yksi luostarin raunio, mutta eihän se enää Belgian jälkeen ollut mitään. Kuvissa toki hieno, mutta alue oli todella pieni ja osin rajoitettu ja siellä oli koirakielto. Seinän yli seilattiin lossilla ainoana autona. Ranskassa yövyttiin viinitilalla. Kaikki oli ilmaista, siis yöpyminen, suihku, sähkö ja epätodellinen 19 juoman viiniteisting, joista 2 alkoholitonta ja 1 rypälemehu. Mukaan tarttui muun muassa 5 litran viinipönttö 20 eurolla. Pylan 100 metriä korkeat dyynit jatkuivat kilometritolkulla. Maisema oli ihan epätodellinen ja kuin jostain toiselta mantereelta. Puolet koko reissun majoituskuluista meni täällä leirintäalueeseen, joka oli hyvällä sijainnilla dyyneissä kiinni. Aika raskasta hommaa nousta hiekkaa pitkin huipulle, mutta viimalla oli ainakin oikein mukavaa riehua ja seuraavana päivänä kakkasikin sitten hiekkapötköä. Ranskassa oltiin reissussa 6 yötä. Espanjassa Picos de Europaa sai ihailla ostamalla pullon paikallista siideriä, jolla lunastettiin näköalaparkkis ja yöpymispaikka. Oltaisiin käyty Covadongan järvillä, mutta pakollisen viimeisen bussikyydin ajaksi viima olisi pitänyt laittaa ruumaan, joten jätettiin tuo väliin. Sen sijaan käytiin kävelemässä pätkä hienoa Ruta del Cares vaellusreittiä. Valporcueron luolan viereisellä näköalapaikalla kokkailtiin maittavat ruuat filet mignon au porc, nautittiin kauniista auringonlaskusta, nukahdin katsoessa tähdenlentoja ja satelliitteja avoimesta kattoluukusta ja aamulla sitten taas nauttien auringon noususta. Aamusuihku hoitui luonnon helmassa ja sitten lähdettiin päivän ensimmäiselle kierrokselle luolaan. Luola on muodostunut miljoonassa vuodessa ja paljastaa satoja miljoonia vuosia vanhaa pystyyn kääntynyttä merenpohjaa, hienoista tippukivimuodostelmista puhumattakaan. Luolaan järjestetään myös retkiä, jossa laskeudutaan köysillä alemmille tasoille. Euroopan parhaimpaan liharavintolaan tehtiin pyhiinvaellus. Istuttiin viileässä kellarissa suojassa pirun kuumaa paahdetta. Keskustelin keittiössä kokin kanssa lihavalinnasta. Illan paras anti oli 3 vuotta ilmakuivattu naudanliha. Lasku oli reilu 200 euroa. Portugalissa Douron jokilaaksoon päädyttiin ihan sattumalta ja paikka teki välittömän vaikutuksen.
Unescon maailmanperintökohde 2000 vuoden viiniviljelyksen vuoksi oli meille yllätys, enkä ollut tajunnut, että kyseessä on näin kova viinimaa, jolla oli ensimmäinen säännelty viinialue Euroopassa 100 vuotta ennen Ranskaa. Totta kai mentiin siis viinitilalle yöksi, jossa sentään maistelu maksoi tällä kertaa kahdelle 25 € 3 halvimmalla viinillä. Maistelussa mukana ollut pariskunta oli ottanut kalleimman paketin ja loppupeleissä me kaikki maisteltiin 8 eri viiniä, joista 2 oli erittäin loistavia 75 € viinejä. Tilalla meillä oli käytössä suihkut ja lavuaarit oli tehty vanhoista kivisistä sikojen syöttökaukaloista. Portoon tehtiin myös pikavisiitti ja Portugaliin tullaan ehdottomasti vielä ajan kanssa uudelleen, sillä emme ehtineet maistelemaan edes portviiniä. Nautiskeltiin Nazaren hienoista maisemista ja ihan läheltä löytyykin taas eeppinen yöpaikka huikeilla maisemilla. Portugalissa leiriytyminen on myös sallittua ihan eri tavalla kuin muuten Euroopassa. Sähköauton lataus on maassa semikallista ja muutenkin tapahtuu erikoisesti valtion kontrollissa. Electroverse-appillä lataaminen onnistui kuitenkin vaivattomasti ja ilman passikopioiden ja naamakuvien toimittamista tai fyysisten tagien tilausta, ja vielä kohtuulliseen hintaan. Vierailtiin myös ihastuttavassa Sesimbran kalastajakylässä. Ja tämän jälkeen meille oli tarjolla jälleen hieno leiripaikka, viimeinen yö Portugalissa. Täällä oltiin vain 5 yötä, aivan liian vähän. Vielä ehdittiin tutustua Faroon ennen paluuta Espanjan puolelle. Espanjassa oli erikoisesti Endesa X-latauspaketilla 17,5 sentin kilowattituntihinta jopa 150 kilowatin pikalataukselle ja yöllä sitäkin halvempi. Kyseessä lienee Euroopan halvin pikalataus. Ronda on yksi Espanjan vanhimmista kaupungeista ja sen halkaisee syvä rotko, jonka yli on rakennettu silta jo 1700-luvulla. Espanjassa oltiin 10 yötä ja käytiin 4 päivän ajan vierailemassa kaverin luona, mutta nukuttiin kuitenkin näköala kukkulalla ihaillen auringonnousuja. Lähdettiin kaverin kanssa peräkkäin tykittämään kohti Suomea, mutta mieli ehti muuttua jo seuraavana päivänä. Lomaa ei haluttu vielä lopettaa, joten päätimmekin tehdä vielä koukauksen Gardajärvelle, jossa oltiin 2 yötä, niin ikään autolla matkaavia sukulaisia moikkaamassa. Ranskassa oli 44 asteen helteet, eikä Gardallakaan tarvinnut palella. Viileä järvi vilvoitti mukavasti. Paluureitille valikoitui myös meille uusi maksullinen solatie, jonka jälkeen taas treffattiin Espanjan kaverit ja jatkettiin yhdessä kohti Suomea. Autobaanalla Audi RS6 antoi kaikkensa 130 rajoituksen loppuessa, mutta pysyimme tiukasti perässä 250 asti, kunnes oli taas hitaampia tiellä. Oli taas kerran aivan huikea reissu ja pidempäänkin olisi viihtynyt.
Puolan puolella meidät pysäytettiin saksalaisella poliisiautolla ja syynättiin papereita. Se herätti ihmetystä. Mitä 5 viikon reissu sitten maksoi? Tässä listaus suuruusjärjestyksessä. Keittiön vedenkulutus oli muuten reissussa 100 litraa. Ja tässä latausten keskihinnat maittain. Talvireissukin tehtiin viikoksi Lappiin autossa nukkuen. Tässä pientä Hannes-myrskyä. Kiitos kun katsoit.